Moi kaikki ja tervetuloa mun videolle. Mä oon Liltsu, mut mun kaverit tuntee mut Kerttuna. Tässä videossa näette miten minä ja mun kamut selvittiin Minecraftissa. Oota, kyllä me otetaan tässä. Oh my god! Sä siis kutsunut mut sinne? Joo. Mä menen tappaa Okei, mä yritän ton löytää sinne nyt. Mä tappoin lampaan. Jes, mä löysin kutsun. Kerttu, Jee. pussaa minua. Mitä sieltä on Ei! Mulla on Hei! Tuo oli täydellistä. Hei, se otti mun crafting tablein! Älkää nyt hakatko toisen, joku täällä kuolee vielä. Susi liittyy Realmiin. Jeppi! Voit sit muuten kutsua mua siinä videossa Lindeaksi eikä Susiksi joskus. Varmaan vaihdan ton nimen jossain. Ja kutsukaa mua Helmiksi, vaikka YouTube-käyttäjä onkin tämä minun nimi, minkä näette. Joo. Voitteko kutsua mua Vanskuks tai jotain sellaista? En mä Vansku. Juu, sure. Virkele, saakeli. Tää on vaikeeta pelata puhelimella oikeesti. Usko pois, meikäläinen on oppinut ton faktan kauan sitten. Joo, puhelimen pelaaminen on ihan hirveetä. No en nyt sano, että niin hirveetä, mutta... Oh well. Mä pääsin tänne. Jippi. Minne te ootte menossa? Mä aloittaisin todeta, että ei lopettanut mun hakkaamista. Mulla meni hermot Elinna. siitä. Joo. Behind you. Aha. Kutsukaa mua vaahtokarkiksi, kun mä en halua, että mun nimeä tiedetään. Okei. Okei, vaahtokarkki. Mistä te ootte? Vaikka No mä niin, en halua vaahtokarkkeja. Mulla on kiveä. Haluatko mä kutsun sua mun nimellä Kerttu? Oikeesti, Vanessa, nyt lopetetaan. En. Ja millä nimellä siis kaikkia piti kutsua? Mä saatan kutsua vahingossa teitä millä nimellä. Mä oon Minua saa kutsua Vaikka- minun omalla nimellä. Mä oon Millä Kerttu vaikka... halusit sitä kutsuta? Mä haluan, että mua kutsutaan... Älä tapaa mua, mulla on 1 HP. No älähän sit lyö Lilliksi. enempää, muuten tapaan sinut, kuule. Ai Lilli. Joo. Apua, mulla on puolikas HP hei jäljellä. Kaikki hakkaa Vanessa. Niin. Niin vaan. Sillä on pulkas hope. Puolikas! Mun crafting table! Kuvaako Antakaa mulle mun Lille villat kuja? ja ruuat. Mitä minä sanoin? Täällä joku kuolee vielä. Antakaa mulle mun villat ja mun ruoka. Mä en anna sun Näin. siemeniä, kun sä hakkasit mua. No en mä tarvitse siemeniä. Mikä ne voi ottaa ne siemenet ennen Miksi mä PTV? tarvitsisin? Mihin mä tarvitaan siemeniä? Ja mihin niitä siemeniä yleensä käytetään? Siellä on lintuja. Tuo oli pakollinen kaksimielinen vitsi näin PTV. Okei, mä en edes ymmärtänyt tota. En mäkään. Ei kun... Missä Okei. sä Vanessa Myönnetään, mulla on vaan paskahuumoria. Mä toivon, että mä ymmärtän. Mä en tiedä, ehkä mä ymmärsin. Joo, toivon vaan minkä haluat. Mä lupasin, että sä et lyö mua enää. Mä löysin meille paikan, missä me asutaan. Ja No, sinne kuka ei ihmiset? Mä seuraan Riviin ihmiset! No. Joo, ottakaa, mä tuun tässä. Miksi mulla on siemenet kädessä? Hyvä. Noniin. Mennään tänne päin. Aloitettiinko nyt kuvaus? Varokaa, ette te tipu! Seikkailua kohta. Ja missä Ta-ta-daa! Se on tuolla päin, jonne me nyt kävellään. Mut Ja- kuvaatteko te jo? Joo. Joo. Hei. Mä oon kuvannut Siellä mun koko jollain ajan. edessä. Älkää
Näkysykö millä vauhdilla mä ikään menee tänne? Oi, tuo on tämmönen Netheri-portaali. Hetki pieni, yö tulee näin PTV. Voi vitsi, mulla on 1 villa. Ei tiedä mitään. Mun pitää tappaa lammas, hei. Kerttu, muista mitä lupasit. Joo. Please protect me. Jos täällä ei oo asetta mulle, niin... Täällä on Mäkin haluan sit pikäksi. sieltä Arkosta jonkun hyvän jutun. Mäkin Ota haluan. toi magneetti. Kuka? Minä? Magneeteetiti. Joku. Minä otan sen. Minä Jep. tulee tän laavapallo. Otti... Joo, kaikki on ottanut jotain. Mitä tää on magneet? Oh no, varokaa, varokaa. Tuo on tridenttiukkeli. Se on aika voimakas. Mä tapoin sen! Hyvä. Ei. Apua. Tuo näyttää ihan siltä Turtle Ninjago-tyypiltä toi. Oliks tää oikeesti helppo? Se oli creeperi. Oli. Mietinkin, kun teki niin paljon damagea. Mut mitä tää... Pitäisikö meidän mennä... Mulla on Mitä tää kultari. tekee? Mulla on kultarintapanssari, uijuma. Jee. Kaikki Mitä tää blokki tekee? tänne bunkkeriin. Terve. Bunkkeri. Mut mitä tää blokki Kerttu tekee, kun lirtsuu? Se on sellainen... Hei! Niin mitä tää Älä blokki tekee? jaksa. Älä ne... Tulee ne Päätkö hirviöt kaikki sieltä. Ja... Voisitko sä Lirtsu vastata, mitä tää blokki tekee? Se tekee jotakin netterissä. Okei. Ui. Nyt mä jonkun Mä otan kepit käsin. polta. Hei, kuka löi mua? Siis mun joka on ihan sairasti, niitä vaikuttaa, että mä oon ihan noobi Minecraftissa. Onko jollain mitä asetta, niin mä voisin tappaa niitä hirviöitä? Ei! Oikeesti. Eikä! Vansku kärjistyi korpuksi. Tulkaa Oh my aloituspaikalle, brouskit. Oh no, Lietso nyt sä oot vai- siellä hirvien seassa. Mä kun mulla on 1 HP. Mulla on melkein kaikki. Hyvä. Mulla on kaikki Avatkaa se- ainakin. Avatkaa Mulla se on vitsin, 4. että mä näen, että mistä se on, se paikka. Mut onks jollain miekkaa tai jotain? Ei. Ei. Mulla ei oo enää. Avatkaa se. Mulla on tällainen! Päppänä! Toimitko puoleen? Tuo. Tää on tällainen, joka voi heittää johonkin ja sit se... Tää Ootteko te siellä Hei, mä nähdään saarella? nyt sun nimi. Vansku. Näettekö? Joo. Joo. Onks Näetkö se meidän missä? nimen täällä jossain maana? Kiva, kun Ehkä. Kiva, kun mä huomasin, Oho. että mä koko ajan kannoin tätä yhtä. Oho! Täällä. Tuolla. Joo, moi. Mä en pääse ylös. Kerttu. Älä mene ylös, siellä on hirviöitä. No voi. Kerttu. No, Antakaa mun onko- tavarat Onko takaisin. sulla niin toista kiveä antaa? missä sä oot? Olisiko kellään asetta antaa mulle? Tai mulle. Kuinka monta sä tarvit? Kello on mun panssari. Se on Kertulla mun mielestä. Hei, anna tänne se. Haluatko? Haluan. Mä heitän sen tonne nurkkaan. Kiitos, mä tein itselleni miekan. Missä se on? Mä en löydä sitä. Lirtsu. Lyö mua. Hei, oota, hei, hei, Alko. Broidi. Missä se on? Mä yritän hakata tätä. Missä se on? Mitä hemmettiä? Hei, älä, kun mulla on HP on pienenä. Yes.
Voitko sä Liuttu tehdä mulle aseen tai jonkun ihmeen jutun, että mä voin puolustautua ja puolustaa? Ei mulla oo puuta. No voi hitsit, voiko joku tehdä mulle? Oiskohan milloin jo päivä? Tekis mieli mennä jo ulos. Niin tekis. Voiko joku tehdä mulle jonkun aseen? Voiko joku tehdä mullekin, koska... Ei meitä ei ole kenelläkään tarvikkeita. Hei, saanko mä sulta ruokaa, Liutsu? Mä lähden Loki ulos oikeesti. Onks sulla HP, Mut minkä mä kuka teen? otti mun villan Mulla ja ton on vitsin ruuan? Kuka otti mun villan 3 ja ja ruuan? puoli sydäntä poissa. Okei. Mene tähän nurkkaan. Joo. Hei. Pois Mitä sieltä. tapahtuu? Täällä on ihan Minkä chilliä mä vaikka sen yö. näytän? Annaksä? Me hakkaan puuta ehkä. Mä annoin sulle. Etkä antanut, Vanessa otti sen. No, Spideri. sitten. Mä otan tän uunin pois ja... Onneksi mä voin luottaa teihin. Onneksi mä voin luottaa teihin. Vanessa, annaksä mulle Tässä oikeesti on. sen lihan? Anna se. Oota Venä. Miten mä saan tän annettua teille? Heitä pois siitä inventorin kohdasta. Miten? Hää? Paina sitä tavaraa pitkään. Kuinka pitkä? Hyvä siitä. Eikä Ei se vaan meni. Mulle. Oota mä annan sitä taas. Miksi ei tuu No mulle? taas se meni mulle. Sun pitää katsoa ylöspäin. Mitä ihmettä tässä on tapahtunut? Joo, kiitos. Mulla on tää nikkarointipöytä. Joo, no se voi olla sulla nyt. Mä menen Ja kahteen. mulla on kana. Mulla on minun herkkuruoka, eli paistettua kanaa. Ja toi tuolla. Ase zombi. Vesizombi. Me tullaan hämähäkki. Mä haluan taistella oikeesti. Haluan... Meidän kannat... Oot Venä. Mä sain sen arkun. Ei. Creeper. Ei. Mä siikasin vahingossa. Mun arkku, minne mun arkku meni? Mä sain sen arkun. Voi Sä et hylly, pysty anna takas. hakkaamaan sitä. Sä et pysty hakkaamaan sitä. Mitä? On. No en mä pystynytkään. Voi kakkaa pökää. Mitä ihmettä se teleporttaa? Kuka teleporttaa? Creeperi. Oikeesti ei saa kiusata Missä? ihmistä, jolla on puolisydäntä. Okei. Mä hyppäsin veteen kiva. Oisko tossa kiva asua? Että Helmi juoksi karkuun. Miksi? Aivan sait sen tapettua. Sä oot parempi Ottakaa mä oon tappelemaan näiden vedessä. kanssa kuin mikään Tai kukaan. siis no olin äsken, mutta en enää. Niin mä tapoin ton creeperin ja sain siitä yhden ruudin. Ja Hyvä, yhden niin levelin. oikeesti mä aina meinaan kuolla niitten kanssa. No niin, nyt alkaa tulla päivä. Sun pitää olla hyvin taktinen niiden kanssa. Ensin lyöt niitä ja sitten näin. Niin, tai antaa niiden räjähtää silleen, ettei osu. Mut onks Mä jollain hoidin enemmän myöskin tos vihollisia? spiderin näin BTV. Mä hoidin myöskin tos spiderin. Tuolla on toinenkin spideri. Mutta onks jollain miekkaa annettavana? Mulla ei ainakaan oo mitään. Ei oo. Mä haluaisin tapella. Mä en huomannut sua. Mulla ei oo mitään. Mä voin Mulla tehdä on sulle vaan sitten nikkarointipöydän ja arkku. Mitä? Mä voin tehdä sulle sitten miekakuusen tarpeeseen materiaalia, okei? Ellei Okei, kerttu kiitos. kertaa. Ota vähän sun takana on joku hui, mä meinasin. Ai, Wow. Skeleton. Juokse, Auttakaa, mä Joo, hypään veteen. mitä ihmettä? Hui, Miksi no sä niin hyvä. palat? Creeper ei saa Mulla on kiusata, kun tilaa mä vaan. sanon. Miksi sä menit laavaan? Vahingossa. Saisiko suojausta? Siis wow, oikeesti. Tulkaa tänne. Meissä. Te vielä siellä ootte. Me vaan, sä saat sen. Saanko mä sen miekan? Mä saan tapella niitten kanssa. Mä voin pysähtyä kovin, koska
Okei, Minne? tänne. Seuratkaa mua. Okei. Missä Linnea on? Mä oon täällä jossain spawnin lähellä. Hetki pieni, mä hoidan tämän spiderin Mä tässä. meinaan kuolla. Ui nainen, ui! Hevonen! Teis varsaa. No, totta. Mä tiedän. Oikeesti lopeta. No hevoset on kyllä söpöi, mut mä menen sen ratsastamaan. En mä voi mennä varsan kanssa. Okei. Mistä te ootte? En Ei mä kun niin, tiedä. mähän näen nykyään teidät tosta ihmeen karttajutusta. Niin me ollaan tulossa sun luokse. Okei. Myös hienon mainauspaikan, jossa mä en kyllä käynyt vielä. Toinen kana. Kerrotaan puuta. Ja mä tarviin sen Joo. miekan. Siellä te ootte. Hui hemmet. Ai mä kuolin. Hyvä vansku. Tosi korkealta. Joo, tänne. Mä tuun sinne. Älkää ottako mun tavaroita. Ei apua. Ei oteta. Mä tulin jo tänne alas. Jätetään noi tavarat tolle, että Vanessa Ei. saa nyt sitten. Näin hyvä. Miten mä pääsen Onko täältä jollain ohi? ruokaa? Mä oon melkein kuolemassa. Mulla ei oo ruokaa. Meidän kannattaisi muuten Mulla on hankkia ruokaa. mulla on kohta, pari koska niin raakaa kanaa. Pystyykö niitä syömään, että sydämiä tulee lisää? ei kannata. Ei kannatakaan. Okei. Onko kenellä se uuni muuten? Ei. Ei, mulla on. Muuten Kerttu, No. voitko antaa mulle sitten Miten mä päästän täältä pois? Hei. 5 Kyllä, kiveä kyllä. sitten. Ai mitä? Voitko antaa mulle 5 kiveä? Oota, mene pois edestä. Mä Kiitos. teen meille polua. Elä lyö mua. No kun mä näen, sä olit siinä. Hei, kuka nyt tähän tuli mun eteen? Mä koitan tehdä meille polkua pois. Mulla on enää 2 sydäntä. Tässä Vanessa. oli polku. Mitä mit? Oi vettä. Lilla lu. Hei vahtis. Oliko sulla vielä miekkaa? Ei oo. Mä tipuin taas. Hetki pieni. Takaa. Noniin. Yes. Mulla on enää 2 sydäntäkin. Oho. Tuu vaikka tänne. Tehdään nyt se kämppä, niin mä kerään nyt puuta. Oli hyvä. Mutta paistaaks joku jotain lihaa? Tehdäänkö Mulla on kämppä? täällä 1 liha. Tehdään. Saanko mä sen, kun mulla on 2 sydäntä? Jos jollakin on raakaa ruokaa, niin tuokaa tänne. Niin. Mulla. Joo, mä laitan 2 kanaa tuonne uuniin just. Joo. No niin. Koska mulla on Ei kun ruokapalkki kahvit. hyvin. Tuossa mulla on maassa on ruokapalkki 2 hyvin raakaa vähän. lihaa. Tuossa maassa on 2 raakaa lihaa. Ottakas. Joo. Tuliko mulle 2 vai 1? Mulle tuli vaan 1 raakaliha. En tiedä, mutta joo. Mä laitan sen tonne. Mut tähän Ai, tässä on vettä. raaka, paistettu lammas. Paistettu lammas, se on paistettu. Ei oo. Se on vielä raaka. Nyt se on paistettu. Tämä näyttää hienolta. Tähän tulee joku päivitys. Otat sä ne lihat? Eeva. Elikkä siis minne päin me mennään seuraavaksi? Ja mä otan noi hiiletkin. Otanks mä noi Rakennetaan talo. Joo, mä oon sitten minun, hei Kerttu,
Miksi mä saa syötyä? Mä oon sitten tuolla päin mainaamassa sitten. Mä Okei. löysin kilpikonnan. Mä ajattelin, että me voitais löytää se meidän kotibeissi. Täältä mä tulen Raanlihan kanssa. Okei. Otaks sä tän Lilli? Joo. Joo. Kanoja. Ei, possu. Ei, mä oon säälimäinen, kun se raukka tippumaan. Mun pitää pelastaa se. Kuka? Possu. Ja Vanessa vaan tappelee niitä. Minä Tää on vaan mun hoidan kaveri. kanoja. Ai nyt se on paniikissa. Miksi se pyörii ympyrää? Mitä ihmettä? On nyt joku täällä, minä olen tässä, niin tulkaan hakemaan tämän vitsin lihan. Sä tulet tänne päin, kun me mennään etsimään tätä meidän asuinpaikkaa. No okei, mä tulen. Missä te olette? Mä katson niistä meidän karttapisteistä. Okei, mä tulen. Missä kaikki on tällä hetkellä? Täältä, mistä minä tulen. Katsokaa, minne mä tipuin. Mä tipuin tosi pitkälle. Joo. Mut Venä, tossa on tollanen vesiputous, niin mä pääsen sitä kautta ylös. Niin se on mun tekemä vesiputous. Joo, hyvä. Mennäänkö me nyt etsimään sitä asuinpaikkaa? Oottakaa, mä yritän tulla sinne Venatkaa. No niin, moikka! Kuinka vahingossa otin tuon Mennyt halustin mitään. takaisin? Joo. Mennäänkö me tonne suuntaan? Oota, mä annan teille niitä lihoja nyt. Lihaa. Mulla on 3 possua ja 3 lammasta, niin PTP. No pitää ottaa ylöspäin. Takahtu ylös. Ai. Näin. No niin, minnepä mennään? Sinne. Hello. Minnes mennään? Varoitkaa. Joo, hyvä. Lammas! Lammas! Hirveä kilpailu lampaas. Mulla on 4 villaa. Hyvä. Tossa on lehmä. Hyvä, hyvä. Sillä on vauva. Oo. Näyttää, mä haluan nähdä sen. Haluan nähdä sen vauvan. Söpö. Se lähti karkuun. Mä vaan nirhaan täällä kanoja. Hei! Mitä saa oikein. ruokaa siitä? Saadaan ruokaa siitä. Ei siitä saa ruokaa. Ai ei, no ei sitten mitään. No mä tapan toi isompaa. Jee. Mä en sitä löydä sitä enää. Missä Sitä kar... pientä. Oikeesti. Vanskuporsko Ille. Mä lähden tänne päin. Julma Okei, vaan. Ehkä me jätetään Vanessa sinne. Ei kun mä vaan annoin sille tapu. Päähän. Minnepä mennään? Ystävällistä taputusta. Päähän. Oh no, Eli nyt muistakaa- tulee taas Hei. syö. Hei tytöt, Voidaan tätä. jos haluatte liikkua nopeasti, niin sprinttipohjassa ja hyppikää koko ajan. Niin. Joo. Näin. Täältä mä tulen. Oikein Käyttikö oli enderman. aivan nopea värikä? Noita. Mä noitaan. Noita, nyt äkkiä karkuun. Onko se ilkeä? On. Tietenkin ne on ilkeitä. Täällä on 2 noitaa. Myyttekö te mulle jotain? Siellä on siellä toinen on? noita. Siellä on toinen noita. Joo, Tein katso vähän tällaisia hirviöitä. alhais olevan tällaisen luolan. Alhais oleva luo. Olisi kiva, kun se ei skeleto niinku mikä se on se Slenderman tai mikä onkaan, en minä tiedä mikä se on. Slenderman. Enderman. Enderman. Niin se tuli mun silmiä, ettei se jäi pyörimään siihen sille. Terve. Oho. Tulkaan, ei! Okei. Mä otin jalat sinne ylös. Pääseekö sinne? Saanko auttaa?
Pääset. Kyllä sä pääset. Jee. Missä se on? Tämä häkki, tule tänne. Tule äitin Hämäkä. luo. Hei, tule takaisin. Mä haluan tappaa sut. Hei, tule takaisin, mä haluan tappaa sinut. Kyllä. Kenellä oli se crafting table? Mulla on ainakin yksi. Missä oikein menitte, kun mä en tiedä yhtä. Hyi vitsi. Vähän valoa Tule maailmaan. Kyllä häviää mun. tänne. Ei mä kuolen kohta. No voi ei. Tulkaa pelastamaan, mulla on puoli kakkuja. Tuu tänne nopea. Tuu tänne. Missä? Kun mä en edes tiedä, missä te ootte. Täällä missä meidän Avaralla nimimerkit on. Sori, mä pistän siihen tällaisen. Saanko mä Ale, ruokaa? mikä sinä Onko mulla olet? ruokaa? Paistettu lihaa. Halleluja. Sinä siinä päistä. Helmi. Onks lisää ruokaa? Mä mulla on enää yksi kokonainen sydän. Onks No, kenelläkään tässä. polttoainetta tuonne? Mitä Mulla on pistän hiiliä, mulla on polttoaineen? hiiliä. Nyt. Mullakin on yksi hiili. Saanko mä ruokaa? Eeva, tuu tänne. Ei kun pahtis. Siinä. Kiitos. Mäkin tarvitsen Kun tulee mä ruokaa, ensimmäisenä, että että mä kohta menitte. kuolen. Nyt mä en löytänyt teitä, sit mä Mutta vahingossa teen ruokaa, mä kohta kuolen. kuolen. Kiitos. Mäkin tarviin lisää. Mulla on tosi vähän vielä. Kiitos. Hei, minne se meni se ruoka? Oho. Mitäs ihmettä? Miksi mä en ole mun syönyt sitä ruokaa, vaikka mulla ei ole sydämiä? Mä tiedän. Oi ei, tää vielä ulos. Joo, mennään takaisin. Mikä tää arkku tässä on? Mä pistin sen. Mitä varten? En mä tiedä. Just in case. Huvis. Täällä. Hei, kuka ottaa kaikki ruoat, kun mä yritän ottaa tästä tätä ruokaa? Mä syvällä maanuumeni. Minä? Niin, minä sain yhden. Anna mulle toi vika. Ai, Mä pelästyin! Mennäänkö se on ihme zombi? Oho. Oota. miten me päästään tällä pois? Hyvä kun Helmi kurkistaa tuolta kyllä. Tarvitsetko apua? Joo, kiitos. Mun piti kurkistaa vaan sinne, niin sit mä tipuin tänne. Oi ei. Ulluru. Ei! Helmi, sä oot vielä ainut toivo. Onks Kuinka Kerttukin syvällä te täällä? ootte? En oo. Ei kertoo, mutta jos on kauempaa. Apua, voin miten yrittää me kaivaa päästään tänne puolelle. pois? Jee. Mä voin Mitä yrittää vettä? kaivaa tällä ketun puolelle. Sä Ei Yksi kukaan vai- ei sit lyö vahingossakaan. Joo. Ai Kerttukin tuli nyt. Ei kun siis Liltsukin tuli nyt. Täällä Muisti. Apua. Jee. Hähä. Mä en pääse ylös. Mikä sit täällä hakkaa koko ajan? Älkää hakatko toisen, joku vielä kuolee sinne. Mä en päässyt vieläkään tänne, koska joku hakkas mua. Sori, mä vahingossa hakkasin sua, mutta... Ja nyt laita blokkeja alle. Vai? Meet tollenkin. Siis mihin me tehdään meidän kämppä, hei tyypät? Niinpä. Minne me Hyvä nyt vaan kysymys. mainitaan? Mainataan alaspäin. Mä yritän löytää rautaa. Hei muuten, missä meidän lihat on? Niin voiko Etkö rautaako? joku tehdä mulle Mistä löytää rautaa? millä hakataan tota kiveä, en mä muista sen nimeä. Niin. Ota toi puu. Miekka, hakku.
En mä tiedä mikä se on. Niin voisi joku tehdä mulle sen kivi-ihmejutun? Kuuleeks kukaan? Joo. Kuulen. Niin voiko joku tehdä, kun mulla ei ole mitään aineksia siihen varmaankaan? Mä Ei tiedän, minullakaan kuulu. mä pakataan mitä niihin tarvii. Ei! Oota. Kukas? Ei, Mitä helvettiä? ei vaaraskuva. Elä mua! Oota. Älä hyppi. Oota. Mä yritän kaivaa meidät ulos täältä. Hei Kerttu, voiko sä antaa mulle tommosen, mikä sulla on kädessä? Siis Sano ulos. mulla on... Oota hei. Sori. Hetki pieni. Hetki Ei, pieni. Oota nyt, jes. Täältä tulee ilmalähetys. Jee. Ei nyt mä vaan mainaan tästä tälleen, niin ehkä mä löydän rautaa. Meidän pitää päästä ylös, hei. Ei vaan, karkki! Joo, mä luulin, että ei ole niin syvä, mutta tää olikin aika syvä. Joo, mä en hyppää sinne. Miksi täällä on vaan tätä ihmeen? Mä kaivaran sinne No ei pitänyt, mä olin hakkaamassa kiveä. Sä tapoit mut! Niin, mut mä olin hakkaamassa kiveä. Mun Mä pitää nostan tulla tavarat. tappamaan kyllä sut. No et sä itse tulit mun eteen tappelemaan tohon. No mitä hei? Mä annan tavarat takaisin, mut tuu ensin tänne. No miten? En minä muista sitä reittiä. Kato siitä alhaalta. Niin. Mä nyt vaan kävelen jonnekin. Saa kävellä meidän niitä merkkejä päin. Niin, kun tuossa on noita, mitä näitä neliöitä. Mut antakaa sit mun kamat takaisin. Joo, niin mut tuu ensin tänne paikan päälle. Joo. onko siellä muuten päivä? On. Mä tuun sinne ulos, niin. Onks Vanessa? Jippi! Mites mä pääsen pois täältä? Tehtävä suoritettu. Mitenkä täältä pääsee pois? Mikä on se reitti? Täältä näin. Täällä. Me ei pääse pois. Tää on ainut reitti. Hei, mä en näe teidän nimiä. Mut sen mä tiedän, että mä löysin kurpitsoja, joten mä otan ne. Joo. Mut tiiäksä, että kun siinä alhaalla, siinä missä sulla on niitä tavaroita, niin siinä yläpuolella, siinä sydämien ja ruokapalkin ja tavarapalkin välissä on semmonen viiva, missä on, sä käännyt, niin löydät neliöitä. Niin ne neliöt ollaan me. Niin mene niitä kohti. Okei. Et aina kun neliö on keskellä, niin se tarkoittaa, että sä menet oikeaan suuntaan. Okei. No, Nyt kun odottaa täällä hetki. on kurpitsoja, niin täällä saattaa olla kyläkin lähellä. Apua, kun mä vain harhanen. Mä otan nyt tästä eka nämä. Joo. Pelästä mun omia Kyllä ääniä. Missä vaahtokarkkikysymys meni? Missä sä oot? Tämähän tuo. Tossa. Sä oot tuolla. Anna mulle ne. Sanoppa mitä sulla oli. Joo, sulla Mulla oli oli tuo ainakin se... Joo. Ota Venä. ja Joo. villat. Joo. Oliko mitä muuta? Sitten mulla oli... Yksi miekka. Minä seuraan Ja oliko sinua. sulla puuketti? Joo, oli. Kerttu, minä seuraan sinua. Joo. No en mä enää tarvitse mitä ei mua. Mikä se oli? Okei. Oliko se Tuolla on kukkia. Minä taas voi. peloissa? Missä te olette? UMG. Mä koitan, miten te kävelette noin nopeeta?
Paina Nyt ei tehdä. kontrollia samalla kun painat tuplaverta. Missä te olette? Mäkin haluan löytää jotain hyvää. Missä te ootte? Kuka on sininen? En tiedä. Apua. Ootteko te meren toisella puolella? Ei, me ollaan täällä. Missä Ei täällä? järvi. Täällä mä No näen ihan sut. sama. Missä nyt se vaahtokarkkikin on siellä? Moi. Niin. Te ootte tuolla, ne on tuolla, seuraa mua. Joo, Mä oon täällä. Löysittekö te Mä oon kylän? täällä. En Löytittekö mä te ainakaan kylän? oo. No kuka oli siellä? Jes. Se oli varmaan minä, koska siis mä oon mainaamassa ja mä löysin rautaa ja mä löysin vaikka mitä jännittävää. Noin. Mutta jo tosiaan ei kannata tulla tänne ehkä, jos teillä on hyviä tavaroita, koska täällä on vähän hirviöitä. Vähän. Juu. Mua vähän pelottaa. Mulla on miekka, onko se hyvä? Se on hyvä kyllä. Onks jollain sitä mikä onkaan sitä, millä hakataan puuta? Ei. Kirvestä. Niin. Ei Oh oo my god! No. Tää mätsää mun YouTube-nimen kanssa. Mäkin haluan näitä, koska ne on mun lempikukkia. Mä en ehkä löytänyt kyllä, mutta mä löysin mehiläispesän Joo, niin mäkin näin sen mehiläispesän. täällä. Nice. Ja täällä on lisää kurpitsoja. Joo, hyvä. Kurpitsa, eli kyllä 12 saattaa olla kurpitsaa. lähellä. Täällä saattaa olla kyllä lähellä. Kannattisiko meidän mennä tänne kurpitsoihin päin? Joo, minä kiipeilen täällä puussa, että voin katsoa korkeammalta, että onko täällä missään kyllä. Hyvä idea. Siis tää on ihanaa parkkourata täällä. Venatko, mä tuun nyt jonkun luo. I'm running. Mä oon menossa vaan jonnekin, niin älkää kysykö missä mä oon. Mä koitan etsiä Nyt mennään kylää. tappaa se. Nyt mennään tappaa se. Missä se on? Kuka? Missä se on? Tuolla oli Ei! Creeperi! Mistä sinä tulit tänne? Meikäläisiä. Älä! Okei. Ei tehnyt melkein yhtään damagea. Mä oon intensiivinen. lisää kulpitsoja. Ei, apua, mä oon jumissa jostain. Missä mä oon niinkään jumissa? Ja aivan hemmetin ihan vuoksi. Te ootte täällä. Mitä tapahtuu? Mun peli on sekaisin. Mitä ihmettä? Mä en pysty liikkua eteenpäin. Siis meitä on vain 4. Missä? Yksi on. Siis mitä Pitäisikö meidän rakentaa meidän paikka tänne? Täällä on hyvä hemmetin yhä vuori. Mä haluan sinne vuoren päälle. Joo, mäkin. Oota, mä tuun. Hei, me voidaan tehdä silleen niinku niitä rakennuksia, jotka tulee tosta vuoresta. Totta muuten. Tehdään Wow. ruokaa tuolla. Siis my kova God, joo. helvetin jylhä. Siis tää näytti varmaan tuolta päin, olikohan se ihan... Miksi täällä on paljon Ihan kurpitsoja? Niin on. Siis on hemmetin hieno, mutta minne me tehdään se paikka? Mä menen tälle vuoren toiselle puolelle. Täällä on lisää kulpitsoja. Täällä päin. Niin on, mä näen. Mä käyn kerään nuo kurpitsat tuolta. Ja täällä on myös mehiläisiä. Skeleton tule. Skeleton. Come Sinne here. vaan tässä siellä skeletorien kanssa. Tule tänne, Skeletoni. Kadit. Minä spenkin. Tajusitko? Niitä on 2. No way. Okei, tää ei mennyt hyvin.
Apua, mä rikoin lampun. Ei mä hakkaa vahingossa. Skeleton, tule tänne. Hähä. Missä Hähä, ne ihmeessä? kuoli. Löytyykö sinä Trial Chamberin vaiko minkä? Siis mä oon jossain tämmöisessä tosi syvässä luolassa. Tää. Mulla on 35 kurpitsaa, Missä itse se nyt asiassa oli? 37 nytten. Tossa. Jippii vähän ruokaa. Kyllä. Minä seuraan sinua, Kerttu. Et oo tosissaan. Me hakkaamaan uusia puita. Oikeesti hirviöt. Oikeesti lopettakaa. Mikäköhän muuten tämä video otsikoksi tulee muuten? Mä laitan Lilli ja kukkaisystävät. Ihanaa. Okei, nice. Venatko, mistä ootte? Mä oon kiipeämässä Mä seuraan. vuorta. Okei, mä näen sut. Mä en oo toivon, että kukaan ei tuo niinku mun selkään. Koira. Muuten. Koira. Ja Ois vähän pistä hemmetin koiran. niin. Täältä alhaalta, vuoren alhaalta. Niin mä näin sen myös. Syöpä koira. Arvatkaa mitä muuta täällä on. Missä? Täällä missä meikä on, niin täällä on suo. Nyt en tiedä, oliks innostunut A vai... Ei ollut! Ei ollut! Niin, Kerttu. Mä lähden menemään täältä. Mä lähden menemään täältä. Nef, nef. Missä se mun uuni nyt on? Ui, Lapista. Hei, ootteko mua? Mistä te olette? Tänne Lapista. Me ollaan... Uuni. Onks tässä mun uuni jossain? Ei. Ei kun tossa on mun uuni. Jossain. Ehkä. Voi vittu. Joo. Miten Mitä mä enemmän pääsin? katsotaan vuorta, niin sitä enemmän mä haluaisin mennä tuonne. Mä oon jo siellä vuoressa. Mä oon Okei. täällä ihan alussa. Yes. Mä oon mennyt vähän omia reittejä tässä vuoressa. Mä lähden ylös. Goodbye, luola. Ei tuo oikeesti ikävä. Ei! Mikä toi on? Tuolla saattaa olla Mitä se ei Pale Garden. Se saattaa olla Siellä on... Okei, Kerttu. Joo, tähän No. safe paikka. Mä löysin sammakon. Hyvä, nyt mä oon jo aika ylhäällä. Sampis! Enäs tästä Ja ei muuten oo. meidän pitää olla varovaisia täällä suolla, koska siis täällä saattaa olla niitä myrkyllisiä skeletoreja. Yeah. Myrkkyskelee. Mä ajattelin, että haluatteko te tohon vuorelle laittaa asuinpaikan? Ai tuonne isolle vuorelle. Niin. Lepakko. Voidaan mä sinne tehdä. Joo, koska mä ajattelin, että mä tekisin tänne. Tähän näin. Mä oon jo tosi korkealla, mä tein siellä vuoren. Mikä se oli? Ei! Ei! Joo, mikä lepakko. Siis mä en tullut kuolemaan tänne asti. En todellakaan. Hetkonen, nyt tätä tutulta. Nyt Ui, tätä mä tutulta. säikähin sua. Oh my god. Ketä? Ketä sä säikähit? Ylös, Hei, mä ylös, näen ylös, laattokarkki, mä oon ylös, alapuolella. Miten sä pääsit noin nopeesti? En mä tiedä. Meneekö sä siitä mun edestä, että mä sen hakkaamaan? Miten? Mä en No menet tonne vähän. Niin. Nyt lähdetään kuulkaas suoraan mainaa ylöspäin. Jippiip. Täällä on
Räjähtikö se? Taas siinä kertaa. Onks Mä en halua olla jollain täällä liikaa? yksin. Joo, mennäänkö sinne missä on Jee! pahtis ja muut? Ai mä Ei kuka! Ei kuka! Onks Ei! huoneessa Ei! liikaa? Ei! Ei, ei ollutkaan. Mä olin Kuka? ulkona. Ei. Mä olin ulkona ja oli yö, mutta ei sitten. Ei sitten. Mulla on 41 kurpitsaa. I'm so dead. I'm so dead. Mä oon kuollut. Oh no. Juu. Oota, mä hakkaan Se meille meni sitten polvella. Älä tuu Mä oon siihen, kun nyt- mä hakkaan meille. Mä tuun etsimään nyt teijät. Mä oon köyhä taas. Tehdäänkö me meidän kämppä tuonne vuorelle sitten? Tuohon jylhälle vuorelle. Joo, tehdään Kuka vuorikämppä. hakkas mua? En minä. Muakin hakkas jo. Ai jännä, sit se saattoi olla, että mä hakkasin sua vahingossa. Anteeksi. Ihan sama. Mulla on niin vähän sydämiä, että mä en ole edes varma, että kuka mua hakkaa ja milloin. Kohta me Näet ollaan, telepartia mun takana. me ollaan jo aika... Hei, pois edestä, Vanessa. Älkää minkä vaikea saa tehty. Enää vähän matkaa. Mä sain tehtyä sängyn. Mene pois edestä, Hyvä. että mä hakkaan sua. Mä saisin tehtyä 2 sänkyä. Entäs Mä en Onks saa muilla? tehtyä sänkyä, niin voiko joku tehdä mullekin sängyn? Ai tuossa meidän alhaalla on vähän lunta. Tuu vaan tänne ylös. Oota hetki. Sitten tee tommonen hyppy, mutta älä vielä, koska mun pitää hakata tästä tää kivi. Muuten jäädytäänkö me, jos me ollaan tuossa lumipaikassa? Mä löysin vuoren. Joo, se jäätyy, jos on siinä uppoavassa lumessa. Aa. Jos on normilumessa, niin sitten ei tapahdu mitään. Mitenkä tehdään sänkyjä? Tarvitseeko siihen noit vitsinlikkuja? Sänkyyn tarvii villa ja puulankkuja. Kiinnostaa, jos mua tapetaan tässä koko ajan. Joo, muakaan ei enää. Aamu. Mennään katsomaan auringon nousua. Hirviöt voit olla mukaan, jos se haluaa. Mä haluaisin Sieltä hypätä kauniisti jostain tosi nousee. korkealta, Mielestäni mutta... meidän ruveta tekee enemmänkin tällaisia videoita. Rip. Tyypät. Häh? Pitäisikö meidän ruveta tekemään Kertomaan. useamminkin tällaisia videoita? Kertomaan, Joo. että mua ampuu Pitäis. luuranko. Muakin ampuu. niin muakin. Täällä on pikku zombi per. Mä oon puolikkaalla Kun mä sydämellä. saunaan, niin yksi on taas kimpussa. Mä oon puolikkaalla sydämellä. Mä oon yhdellä sydämellä. Noin. Kertoo, onko sulla ruokaa? Mulla on zombilihaa, mä Annan syön sulle sitä. ruokaa. Elä syö zombilihaa. On tää Mutta on kaunista vähän täällä. parantanut. Parantaako se? En mä muista. Muuten Kerttu, vaikka pysyä sen aikaa, Mä koska tiedän jos niitä niin juttuja. nämä mun tavarat on Mä tässä. takasin ne. Joo, mä otin Ja ne muutaman tavaran. Ja ne jouset. Tyypit, Ei tyypit, mulla oo mitään jousia. tyypit, Joo, luuja tyypit, jouset. Sä tyypit, keräät niitä just. Ne on mun juttuja. Ai. Niin tyypit. mitä? Niin mä lopetan nyt tän, niin sanotteko te moikka mun videolle? Joo, ja jouset. Moi moi! Moikka! Moikka. Mä lähden tästä puhelusta. Moi moi. Joo, Jatkaaks Kerttu vielä? Eiku, oho. jatkamme. Joo, hetki pieni. Mä teen pitkän Mä haen minun sängyn täältä. Nyt on 4. Vai 3. 4. Niin. Joo. Montako Öö. villaa siihen sänkyyn tarvitsee?
3. 3. Okei. Joo, no mäkin lähden nyt. He. Pitääkö mun tallentaa ja lopettaa tää? Joo. Joo. Eli Joo, no kaikki mä- voittoi nyt. Minne te menitte? Kaikki poistu. Jep. Mäkin poistu. Okei. Joo, no heippa. Heippa! Moikka. Mä oon jossain. Mä löysin paikan, mihin mä haluaisin tehdä talon. Nyt se on täällä aloituspaikalla. Okei. No minä seuraan pistettä. Joo. Siis se pieni kyläläiszombi, niin sehän tappoi minut. Joo. Se minun reaktio kaiken lisäksi. Joo, minä seuraan pistettä niin kauan kun se pulpahtaa. Kerttu. No. Kato tuota vuorta. Jep. Sen takia mä haluan asua tässä, että mä katon tota vuorta. Joo, melkein taitaa tehdä oman talon jonnekin tuon lähelle ehkäpä. Joo. Kuka tietää minkälaisia mineraaleja tuo sisältä? Mm. Tai toisaalta voin minä tähänkin ja tehdään minun taloni tähän järvenrantaan. Ja kerran kun tuolla virtaa vesi. Tuolla vuorella siis. Mm. Mulla on villi idea. Okei. If you know what I mean. Joo. Jos mä pystyn, mä käytän vettä hyväkseni. Mutta jos en pysty, niin mäkin hakkaa aivan hemmetin ison kasan puuta ja teen sinne silla. Se on toinen vaihtoehto. Koska siis kukapa ei haluaisi tehdä tuonne niin taloa. Jep. Mäpäs lähden matkalle hakkaamaan lisää puuta. Mulla tuli muuten puunhakkuusta mieleen. Mm. Jos sen siis... oliko se nyt jossain tuolla suunnassa, mistä tultiinkin? Niin siellä oli suota, niin pystyisiköhän sieltä löytämään niin mangrove-suota? Niin. Jep. Pitäisikö käydä kattoo? Joo, mäpä on tässä puuhakkuus reissulla. Niin mä katon tosta, kun mä menen ohi. Mä tuun mukaan. Joo. Missä sä oot? Mä oon täällä... Siellä sinä.
Mä hakkasin vähän hiiltä. Joo, ja sitä suota on näköjään tässä heti vieressä. Jep. Joka on hyvä, niin se ei ole kovin kaukana. Ainakin täältä löytyy sieniä. Niitä täällä ainakin löytyy. Mutta täältä voi myöskin löytää minun lempikukkia, jotka on niitä sinisiä orkideoita. Okei. Ne on niinku suokukkeja niin sanotusti. Joo. Jos sinä löydät niitä, niin sano. Joo. Ja täällä on sammakoita. Mikä tuolla on? Mä näin jotain punaista. Varmaan kärpäsieni. Jep. Tumma metsä, mikä Tammimetsä. onkaan. Tumma tammimetsä. Jep. Käyn siellä. Varovasti sitten, jos löydät mansionin sieltä. Toi näyttää olevan tosi iso. Niin. No sitten se varmaan löytää sieltä. Jep. Mä toivon, että mä löydän sieltä sen Pale Gardenin. Niin joo se. Minä vaan täällä yritän etsiä suokukkia. Elikkä you know, sinisiä orkideoita. Jep. Ja löysin! Oho. Sampari, meikäläinen ottaa nämä kaikki. Ja me päästiin kotiin. Juhuu! Jep. Saisinko muuten lainata kuusipuuta, koska siis tarvitsin sitä minun noidenmökkiä varten. Joo. Sä ootte kerännyt löytämään kupari. Joo. Voi jaska. Kuinka monta pölkkyä saan ottaa? Vaikka kaikit sieltä laatikosta. No siis täällä on 15. Okei. Mä käyn Jos kohta kerran vaadit, niin... hakkaamassa tuolta lisää. Ei mitään, tuo sinun hahmo vaan kattoi tätä kuusitaimenta minun kädessä. Silleen hyvin tuomitsevalla tavalla. Ei helvetti. Joo. Ja sori nuo ärräpäät muuten. Kattomit, nyt mulla jäi se pienet sammakot soimaan päähän. Pienet sammakot, ne lystikkäitä on. Pienet sammakot, ne lystikkäitä on. Ei korvia, ei tällaisinkaan. Ei korvia, ei tällaisinkaan. Please someone help me.
saanko muuten heittää tähän kohtaan videota niin hyvän kyssärin katsojille? Joo. Niin, hyvät katsojat, kommentoikaa, että mikä on teidän lempi Minecraft-päivitys tähän mennessä. Oh goddammit. Nailed it. Yeah. Oh. Arvaa mikä toinen laulu mulla rupesi soimaan tällä hetkellä päässä. No. Lemon Tree. Vai mikä se laulun nimi, joka menee silleen? I wonder why. Eiku, I wonder how. I wonder why. En Oliko se tiedä. Lemon Tree? Varmaan. Pääsikö? And all that I can see is just another lemon tree. Mä löysin laaman. No mitä? Mä löysin laaman. Nice. Ja mä löysin lampaita. Oho. Pam, padam, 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 padam. Na, na, na. Pam, padam, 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 tada. Na, na, na. Oikeesti, miksi mun pitää olla näin hemmetin outo joskus? Mä en ymmärrä itteeni joskus oikeesti. I just don't understand myself sometimes. I wonder how, I wonder why. When I just saw the blue sky and all that I can see is another lemon tree. Kättömitto alkoi mulla oikeesti soimaan päässä. Mä voin kuvitella minkälainen video tästä tuli. Jep. Alku hirveen metelikäs ja kaikkea. Ja sitten se Sitä mun loppu kilvi vaan menee kaikki. hiljaa. Ja se minun reaktio sen baby jumpin kanssa. Jep. Ei ollut kivat alkutreffit, okei? Okay? Ei ollut kivat. If you know what I mean. Miksi sä vauvankaan treffeille menet? Don't ask. I'm not that kind of person, okay? I'm not that kind. I'm a smart girl. Just like you. Okay. Oh, kiitos. Wee, wee, wee. Mä irhaan täällä kanoja. Joo. No
mikäs siinä? Yeah. Jos haluaa kunnon ruuat, niin sitten kyllä. Ainakin mulla on 3 kanaa, niin mikäs siinä? Paitsi, että kyllä niirhaamisen sijaan, niin kyllä minä olisin voinut ihan hyvin myöskin ensin tää aitauksen niille, sitten syöttää niitä. Yeah. Jälkiviisaus. Miksi täällä on niin paljon lampaita? En tiedä. Hemmetti, mähän saan meidän kavereille tehtyä niin sängyt. Tai siis mä en muista, oltiinko me 2 ainoat, joilla on sänky vai? Muistaakseni jollakin oli myös. Ja meitä on 5, elikkä... Elikkä meillä on ainakin tekemään vielä 2 sänkyä. No, mikäs siinä? Se päätää. Jip. Älä kysy mikä tuoli. Joo. Toin katsomatta, että olisiko täällä ollut omenoita. Ainoastaan säplingiä. Miten tänne spawnaa näin paljon lampaita? En tiedä. Siis mulla on jo mitä? Mulla on jo 9 villaa. Mulla riittää 3 sänkyä. Ei jumalaka. Ei herran pieksut. Älä kysy miksi meikä hengittää tällä hetkellä niin raskaasti, koska jos yritän tällä hetkellä pidettää haluatonta, niin tehdä likaisia vitsejä tällä hetkellä. Tänä saankaan minä yhden heittää. Heitä vaan. Silloin aiemmin kun tein itselleni pussin, niin teki hyvin paljon teki hyvin paljon mieli niin sanoa että I'm going to make a pussy. Toivottavasti YouTube ei anna tuossa kommentti. Ei se voi, se on pelkkä vitsi. Tää on tästä mukava, kun pelaa yhdessä. Voi jakaa huonoja vitsejä sen, minkä kerkee. Tässä meet mun arkulle. En minä sitä vaan vahingossa klikkasin siihen, kun olin menossa tähän crafting tape. Okei. Mä just tein itselleni sellaisen, minkä takia meikä nyt oli tänne asti. Mä just tein itselleni sellaisen. Hyvä Helmi, hyvä sinä. Ihan sen takia, että pystyisin tekemään arkun.
Jepenen. Joo, siis niin mulla on 13 raakaa lammasta, 6 kanaa. Juu. Oho. Mä oon hieman irronnut täällä porukkaa. Yeah. Upsii. Ja sleepy piipi. Ja kotkoti. Mä en tiedä minkä takia mä en tykkää nirhaamisesta. Muuten kerttu. No, Mä oon kuulla huonon vitsin. okei. Miksi kutsutaan miekkaa, jota käytetään ruohonleikkurina? No miksikäs? Se ei oo enää grass cutter, se on grass blader. Tajuisitko? Joo. Koska suomeksi blade tarkoittaa niinku miekan sitä terää. Mm. Siellä nyt te katsojat varmasti facepalmatte tälle minun hienolle huumorintajulle, mutta minkä minä sille voi? Ei minulla mikään maailman paras huumorintaju ole. I wasn't I wasn't born to be a comedian. Joo, tälläkin I wasn't porn. Oh boy, me ollaan hieman väsyneitä. Me kuvataan tätä mihin aikaan kello on 21.43. Mm. Te saatte ainakin noin 2 tunnin setin katseet, että... Yeah. Koska siis tällä hetkellä se on yli 2 tuntia. Onko? Ui, mut pitäisköhän lopettaa kuvaus? Niin. Vai annetaanko katselle 3 tunnin setti? En mä nyt. Mun pitää vielä editoida tää video. Niin. Tää varmaan menee 2 osaan. En tiedä. Niin. I don't know either. Mutta No,